Eli se olisi ostokset video. Meitsi kävi nimittäin tänään kaupassa, paskasessa S-Marketissa, ja sieltä ostin Festival Limu, kevyt virvoitusjuoma, Lettläsketryk, pantti 40 senttiä. Sitten ostin tänään Pringlesia, hotan spicea, en ole jaksanut syödä vielä, ja XC Casual Creative Restyle Cream Flexible Hope VVV tällaista. Huippuostokset. Kommatkaa, mitä te niin kuin yleensä ostatte kaupasta. Ostatteko samoja juttuja? Nämä on kyllä ihan 5/5 juttuja.